Akseli koulussa istuu hiljaa. Matikan kirja jää katseen sivuun vaan. Hän tuijottaa eteensä hypnotisoituneena ja väittää katsoneensa muualle kokonaan. Akseli haaveilee Stanfordin pääsystä, vaikka jätti jo pitkän matikan, hän uskoo yhä kaikessa yhtä hyvä tai ehkä vielä parempi. Akseli ähkii, kun on taas spesiaalilla. Välitunti koittaa taas viimein. Akseli lähtee spesiaaleille reissuilleen. Uuvuttava seikkailu saa hänet puuskuttamaan. Puska heiluu, mutta hän ei periksi anna vaan. Akselilla on salainen suhde Leksaan. Kaiken lisäksi tasapainoa tuskin onkaan. Hän horjuu niin, että tuulen puuska kaataa. Samoin puhelin 3. kerroksesta tippua saattaa. Akseli aina keksii teko siitä. Ei voi Philips OneBladeiäkään ostaa. Lonksuttaa polviaan niin, että opettajat nauraa. Tuolikin jäi ruokalassa pöytään kiinni taas. Akseli haaveilee Stanfordin pääsystä, vaikka jätti jo pitkän matikan, hän uskoo yhä kaikessa yhtä hyvä tai ehkä vielä parempi. Akseli ähkii, kun on taas spesiaalilla.